lähdetään liikkeelle. Tasainen on lähtö, mutta numerolla 11 Iina Lompakka sai hyvän vauhdin, kunnes ajautui ulos ja pyörähti. Numerolla 7. Kaksi Maja kolmantena. Siellä tuli Isukkikin katsomaan. Jäljessä siis edelleen Lampinen kakkospaikalla on numerolla 133 Katja Häkkinen ja kolmantena Hanna Yrjölä. Isä ja voitti se. Saa nähdä, miten sitten tässä käy. Nyt on vastus kovaa ja Viina ja nyt lähtee ja lähtee aikasta rajusti. Ja se oli 24. Ja Veroksia nyt lähtee tuosta. Rautio kakkosena 190, Ulmala kiertää ulkoa, ajautuu ulos Rautioa ja kakkosena. Nyt lähtee Rytkönen kokeilemaan, miten riittää vauhti ulkokautta. Ei se riitä, lähtee Lapasesta älä. Ei jatkuu Säävälän komennossa, Säävälä perällä Ruhanen, Sukkula, Viita. Viita lähtee nyt ulos ja Sukkula, en tiedä. Ja nyt Koivisto sitten haastaa tuonne ulkolinjalle ja pyöräntää sinne. Lähtee tuosta kutosaralta, mutta kyllä siellä Hastisellakin. Nyt on repussa eväät aivan kohdilla ja nyt lähtee matkustelemaan muutamat autot taas, että pysyy. En ottaa parhaan lähdön, menee tässä vaiheessa. Kärkipaika oli 6256. Ja nyt vaan matoa koukkuun ja eteenpäin niin kuin mummo lumessa aikoinaan. Missä nimessä paikalla ykkönen koulutuspaikalle Saarni. Ja nyt Saarni nyt lähtee jollakin täpylästä. Että ihan heti ei olla kiinni saavassa. Katos kalvokuskea, yrittää kolmen ja pyörä. Hämäläinen seuraa vieressä ja nyt lähtee kyllä jollakin lailla ja se oli nimenomaan Hämäläinen Partanen Tommi ja nyt ei pääse vai pääseekö. Saman tien sitten yli Kärkälälle tulee tuommoista hytyyttämistä ja promi.